Moi. Moi. Mitä me Jessica tehdään tänään? Kinttuloisia tehdään tänään. Joo. Mitä luvassa? Tehdään tommonen vähän kuntopiirimäinen, crossfit-tyylinen. Rakkaalla lapsella on monta nimiä. Giant setti. 3 liikettä, tehdään takakyykkyä. Paljon toistoja. Sitten tehdään bulgarialaista kyykkyä kahvakuulolla. Ja sitten otetaan vähän siihen niin kuin viimeiseksi silaukseksi viivajuoksua. Ja tehdään niitä 3 settiä. Eli kaikki 3 liikettä putkeen. Ja sitten niiden välissä pieni huili. Ja loppuun tehdään prässiä ja takareiskoja 100 toiston settejä sitten niissä. Ja loppuu vähän absejä. 1 liike, ei paljon. Mutta semmonen mukava kokonaisuus, missä sykkeet nousee, saadaan hyvä pumppi. Semmoinen niin tärisyttävä kokonaisuus, että niin kun, onneksi tuossa on toi pehmeä ruohikko tuossa keskellä salia, niin siitä on hyvä kontata sitten autoon. Kaikki putkeen joo, eli mä haluan vähän voimaa ja sitten mä haluan samalla sitä niin kun, sykettä nostattavaa. Ja sitten kun se kunto nousee, niin jaksaa ihan eri lailla tehdä tämmöisiä perusliikkeitäkin. Tämmöistä crossfittimaista, mistä meitsi tykkää ihan älyttömästi. Sitten jalkahameen ja pitkä askel eteen. Sitten mä vien aina kuulaa vähän niinku tonne, yritän vähän niinku viedä tonne etuviistoon selkä suorana, niin saa tosi hyvin pakaraan. 10 per jalka. Huomaako? Tekee tommosia perusliikkeitä ensin ja sit lähdet vetää niinku 100% vetoa. Niin välillä tuntuu siltä, että vilat lähtee alta. Et kun sä yrität saada niinku sitä perusvoimaa, sitten annatkin shokkia keholle ja halutkin räjähtävyyttä. Niin kyllä se ihan tuntuu. Tosi hyvä, kannattaa kokeilla, suosittelen. Sitten vähän happea, syke alas ja jaksaa sitten taas seuraava. Et sä kyykkää sitten? Sama setti uudestaan. Joo. Kuinka sä huilaat? 3 kertaa. Nää kaikki läpi ja tässä välissä semmonen ihan rauhassa huili, että tuntuu siltä, että on taas syke laskenut ja pystyt niinku samalla setillä vetää seuraavan läpi. Sille. Ei ole ehkä hyvä lähteä suoraan kyykkäämään. Ei. Tossa kun sykkeet nousee niin paljon, niin pitää antaa pikkasen aikaa huilata. Hyvä setti. Vähän vettä naamariin. Niin. Toinen rupeaa jo vähän tuntuu. Kyllä. Mut hyvältä. Sairaan hyvältä. Taffer antaa mulle voimaa ehdottomasti. Se tarvii, kun se loko on rinnassa, niin heti on parempi fiilis.
Yksi vielä. Ei saa jäädä istumaan liian pitkäksi aikaa. Sekakäyttäjä. Crossfittiä sekä podausta. Se on niinku mulle passeli. Mä saatan välillä tehdä ihan niinku perus podaustreenejä. Niinku toissapäivänä kävin meijerillä tekee hyvän setin. Oikein niinku kunnon vanhan ajan podausta. Ja sitten eilen tein crossfit-treeni Murphyä. Ja näin se mulla niinku menee. Mä oon semmonen fiilistreenaaja. Ja itse asiassa mä huomaan myös silloin, että mä oon parhaimmillaan, niin kun mä kuuntelen kehoa enkä niin väkisin väännä jotain tiettyä niin kauan reenannut, että ihan turhaa liikaa suunnitella niitä treenejä. Niin kuin, mieluummin vähän fiilispohjalta, vähän semmoista yleistä, että mitä tällä viikolla tehdään ja niin poispäin. Kattoko iskä pahalla sun CrossFit-touhua? Ei, kun me katsotaan iskän kanssa. Itse asiassa viime kesänä katsottiin Gamesia suurena lähetyksenä netistä ja iskäkin sanoi, että jumalauta, on kovan näköistä sakkia. Ja vois kuvitella, että jos CrossFit olisi ollut silloin, kun isä kilpaili, niin se olisi voinut vaikka hurahtaa siihen niin kuin mäkin. Mä oon vaan vähän vanha jo. Et ehkä johonkin masterseihin voi joskus vielä lähteä kokeilemaan, mutta muuten tää on kyllä vaan ihan omaksi iloksi. Mut hei, viimeinen setti. Semmosta. Eikä oo kyllä sitä hengityselimistöstäkin kannattaa pitää huoli. Luonnistuu kovat kyykyt ja maveet ja kaikki päivän niinku hapetus on kunnossa. Se tahtoo helposti unohtua, kun hukkuu sinne podauksen syövereihin liikaa. Ei se pelkkä kävely riitä. Välillä pitää olla kunnon nostoja. Lupaan, että sen huomaa kyllä reeneissä. Jaksaa vetää kovemmilla painoilla. Eikä sulta ainakaan CrossFit nyt lihaksia ole vienyt? Ei, itse asiassa päinvastoin. Päinvastoin, että kyllä mä koen, että se niinku 3 vuoden aikana on tullut jopa niinku lisää lihasmassaa, että ei oo kyllä vienyt. Ja mä kuitenkin, kun en oo tähtäämässä mihinkään fitnesskisoihin, niin mulla on tärkeintä niinku semmoinen monipuolinen toimintakyky, on kuntoa ja on voimaa ja räjähtävyyttä ja kestävyyttä, että se on niinku semmoinen tärkeä kompo mulle. Ei pelkästään sitä lihaksen muokkaamista ulkonäöllisistä syistä, vaan niinku paljon muutakin. Et paljon käyn pyöräilemässä ja paljon juoksemassa ja niin tosi monipuolista ja kyllä mä koen, että silti on niinku ihan mukavasti niinku lihasmassaakin tullut, että ei se ole vienyt sitä pois. Sitten vähän happea ja sitten semmonen kiva pikku prässijuttu. Tehdään semmonen 100 toistoa tässä. Vähän syklitetään, että tehdään ensin joku 20-30, sitten pieni huili. Vähän niinku rest-pause-tyyppisesti ja sitten jatketaan. Semmonen sarja aina, että jaksaa vetää ja 100 asti ja sitten pieni huili ja uudestaan. Mä tykkään siitä, että on paljon niinku toistoja treenissä, mutta mä en kuitenkaan tykkää siitä, että on niinku 7 miljoonaa eri liikettä. Mahdollisimman yksinkertaista ja prässi on niinku mulle sellainen niinku hyvä vekotin. Mä saan älyttömän hyvän tuntuman niinku pakaraan ja takareiteen ja etureisiin tosi monipuolisesti. Niin sen takia väännetään tällä nyt ihan niinku loppuun asti. Semmoista voimaa, niinku, ihan sitä puhasta voimaa, niin en välttis enää kaipaa. Enkä nyt ihan älyttömästi ehkä lihasmassaakaan. Mä oon ihan tyytyväinen niinku tähän näin. Et nykypäivänä on tärkeämpää, että on semmoinen niinku olo treenin jälkeen, että on
kaikkensa antanut ja joutuu kontata kotiin. Ja silloin on ollut hyvä treeni. Ja toki myös se on niin tuntuma. Se on tosi kiva fiilis. Monta sä teet? 30 on täynnä nyt. Burning down the walls, we let the monsters in, and now we're running down the halls. No, we can't. Puolivälissä ollaan. Just looking way down below, and if I can't hold my breath, then I'm bound to become hollow. Can you say that I disappeared? Can you say that? Se oli semmoinen. Sitten vähän takareiskoja sama sataseen sitten. Yritit sä väittää, että lihakset kasvaa mulla jo 3 kertaa 10? Yritän. Ei siis semmonen aloittelija, joka ei ole vielä reenannut, niin ei sen kannata lähteä kikkailemaan välttis. Et sen kannattaa tehdä suoraa perussarjaa, mutta tälleen niin haluaa vähän vaihtelua ja vähän niin estää sitä adaptoitumista, niin silloin kannattaa kokeilla vähän uusia kikkoja ja väitän, ainakin mulla on toiminut tosi hyvin. Haastan kokeilemaan. 20 toiston seteissä. Pärisyttää. Ja tosiaan eilen kun tein se Murphyn, siinä on se aika monta kyykkyä, painoliivit päällä, niin vähän tuntuu se eilen ja sit siinä vielä siihen päälle tulee mailijuoksu. Alkaa mailijuoksua ja loppuu mailijuoksuun. Niin... Silti sä oot tänään tekemässä jalkareeniä. Juu, kato. Sillä se lähtee milloin tullutkin. Ei liikaa kikkailua, antaa mennä vaan täysin. Arvaa mitä täällä on? Vettä. Täällä on vettä. Ei oo mitään PCAA-juttuja. Ihan puhasta vettä, sillä pärjää pitkään. Mä oon mennyt vähän silleen back to basics juttuihin. Mä en käytä mitään lisäravinteita muuta kuin kanelipullan makusta protskua puurossa. Ihan vaan maun vuoksi. Mä yritän saada ruokaa niin naamariin heti treenin jälkeen, niin sillä se lähtee. Vähän vatsoja vielä. Siinä on sun jalkareeni. Siinä on mun jalkatreeni, mut sit me kaivetaan täältä mun kassista. Yhdet semmoset ihan maailman parhaimmat remmit. Joku Tafferi, semmonen merkki. Aivan jäätävän kovat, siis käytän ihan kaikissa treeneissä. Mennään tekemään vähän tuolla pystyy roikkumaan, niin mennään sinne. I'll never forget this day. No siis, mä teen paljon kippileukojakin näillä, niin ei aukea kädet niin helposti. Muuten on koko ajan auki, sitten kun ne aukee, niin
Sit se tarkoittaa sitä, että ei voi ainakaan viikkoon tehdä mitään, missä tarvitsisi hirveästi tangosta puristaa, niin nää on ollut ihan sairaan hyvät siihen. Ja toki kaikkiin painonnostoliikkeisiin. Nonni. Se oli semmonen setti. Iskä opetti mulle, että aina ryhdissä pitävä lihaksisto joka treenin päätteeksi. Ja niin mä oikeastaan teen aina yleensä vatsoja vähän treenin päätteeksi, niin sit ei tarvitse tehdä mitään erillistä vatsatreeniä. En yleensä tee. Ja sitten kuitenkin noissa niinku isoissa liikkeissä, moninivelliikkeissä, niin tietysti keskivartalo kuormittuu niin älyttömästi, ettei tarvii silleen erikseen tehdä. Toi on ihan yksi lempiliikkeestä toi toes to bar. Saa ihan sikakova pumpi vatsaa. Mut joo, siis tämmönen jalkatreeni ja oikeastaan niinku se, minkä takia mä teen tällaista, on se, että A. Mä rakastan podausta. B. Mä rakastan crossfittiä. Ja mun reenit on oikeastaan aina erilaisia. Ei mulla ole mitään tiettyä ohjelmaa, mitä mä noudatan. Mulla on semmosia perusliikkeitä, mitkä toimii mulla, mitä mä sit lisäilen aina reeneihin. Ja tänään oli tämmönen setti. Yleensä mä teen tommosia niin kuin kuntopiirityylisiä settejä, niin sanottuja giant-settejä jokaisessa treenissä. Ja sit mä teen yleensä muutaman liikkeen niin kuin, tämmöisillä isoilla pitkillä sarjoilla. Se on niin kuin se, mistä meitsi tykkää. Ja pitää olla vähän sykettä nostettavaa siellä välissä, ettei ihan pelkkää pumppia. Saa vähän erilaista reeniä ja mä oon kokenut, että mä oon sillä kehittynyt niin kuin parhaiten. Se on mun juttu ja jokaisella tietysti omat mieltymykset, mutta kannattaa tietysti aina heittäytyä välillä tai laajentaa mukavuusaluetta, eikä pysyä siellä niin kuin samalla mukavuusalueella ja tehdä samoja liikkeitä, samoja sarjoja, samoja toistoja, vaan rohkeasti kokeilee uutta. Se on mun mielestä huono sana se, että mennään epämukavuusalueelle, koska eihän kukaan halua mennä epämukavuusalueelle, vaan mä oon löytänyt tähän sen positiivisemman lainauksen. Laajenna mukavuusaluetta. Se kuulostaa paljon paremmalta. Niin mä sanoin aina mun asiakkaille.